Siis niinku moi kaikki. Toivottavasti kukaan niinku ei luullut, että mä oon lopettanut YouTubeaamisen. Siis lol, mun viime videosta on vaan pitkä aika, niinku lol. Ja lol, kuten olette huomanneet, funny, lol. Käykää tilassa muuten, niin lol, senkin videosta on pitkä aika. Ja Tyllerän typykkä vlogin. Siis lol. Lol, mä lähinnä. Lol, noin. Ja niinku, mitä videota te toivotte multa? Sori taustamelusta, se saattaa ehkä, jos välillä kulketaan naurukohtauksia pieruja, niin se on meidän päiväkodin opettaja. Niin lol, te kuulette sen naurun nyt tossa. Mut teitä varmaan lol kiinnostaa, että miksi mä en oo tehnyt videota. Mä kerron nyt nopeasti mun kuulumisia. Eli siis mä oon niinku kattonut telkkua aika paljon ja käynyt shoppaamassa ja sit mun kännykästä, niin se meni rikki. Niin tilattiin uusi ja siinä kesti. Ja sit mä sain sen niinku vasta viikko sitten ja sit niinku mä oon tutustunut tähän vasta. Niinku, toivottavasti ymmärrätte. Ja vielä viimeinen juttu. Kannattaa mennä tilaamassa Ilsku Ilona, koska sillä on pian... Ilsku Ilona huutomerkki! Elikkä se on Ilsku välivia Ilona huutomerkki. Opettajat. Niin siinä on kohtuullista spesuvidi. Eli jos haluat, että se spesuvidi tulee... 15 tilaajat spessu! Niin tulee, niin käy tilassa. Tää video alkaa olla lopussa. Mut nähdään niinku toisessa videossa, joka tulee varmaan viikon kuluttua, ehkä about.